Millä fiiliksillä lähdet huomiseen sitten? Hyvillä fiiliksillä, että se on Pärtsän kymppi, joka on asetettu myös päämatkaksi olympialaisiin, että lähdetään taistelemaan hyvistä sijoista ja kivaa hiihtää, kun on ihan hyvässä kunnossa, niin lähdetään laittaa kroppaa likoon. Miltä sitten toi kotiyleisö tuntui tänään? Aika huikea meininki. Siis ihan mieletön ja iso kiitos kaikille kannustajille täällä sekä tietysti telkkarin ääressä, mutta kyllä tätä on kaivannut, että on sitä yleisöä hurraamassa ja hyvin oli kannustusta tuolla, että äiteet toivotaan huomisellekin ja sunnuntaille paljon porukkaa paikan päälle, että tuonne pitkään nousuun tarvitaan jengiä huutamaan, että se tulee lentämällä ylös. Kiitos, tsemppiä. Kiitos.